Today we're going to be reacting to some videos about the Finnish police. Yeah, we got a few videos here that we're going to check out and see what the difference is because, you know, American police have quite the reputation, you can say. Yeah, especially, well, look at my skin color here. True. It depends on the skin color, but they have quite the reputation. So let's see what Finnish police are in contrast to the US police. With this very descriptive title of Finnish Police 1. It's got subtitles for us, which That's is good. Se on taas kerran tämmönen hauska reipas yö Kytölän kanssa ja lähdettiin Pasilan poliisitalolta liikkeelle ja ajettiin sinne Classic Pasilan hobo. asemalle. Siitä löytyi tämmönen ihan perinteinen stadilainen spurgu, se juoppo, joka toikkaroi sinne keskellä katua. Tää on semmonen mies, kun juo 2 kertaa vuodessa ja puoli vuotta kerrallaan. Sometimes a year. Terve! Ei oo mikään koska. Wow, look at how respectful he is. He removed his hat. Ei oo mikään koska. Ei oo, kuule sä seisot vähän huonossa paikassa, sä oot keskellä katua. Toki vaan poliisikaverit on aina. I like the cameraman Onko panning sen verran over. ystävällinen, menisit tuohon vaikka jalkakäytävän puolelle, kun tässä mä saat tehdä auton alla. Hei, voitko viedä yömaja? No kun meillä ei oo kuljetustilaa tässä. Tohon ratikkapysäkille, ratikka tulee siihen kyllä. Ei se kulje. Tulee. Onko varma? Kyllä. Ei ne tule kuru enää tohon. No muutama tunti joutuu maksimissaan odottaa. No kun meillä nyt on ikävä, että meidän autossa kun ei ole kuljetustilaa, jos sä vois viedä tämmöstä päihtynyttä, niin tilattiin sitten siihen järjestyspoliisin kaverit hakemaan. Ja Nää sytytään, kun sä oot niin räkäinen, niin Joo, räkänen. Joo. tiedätkö sä mitä vanha sanontakin sanoo, että ennemmin räkänokaastakin tulee mies kuin tyhjän naurajasta. sieltä tulee sulle kyy. Sinä pääset yömajaan. Call the patrol to help pick him up. Poliisi Very on. chill. The Reaper? Ei nyt nousee, tuut noin hyvä kuntoiselle miehelle. Tosiaan, jos tarvii, niin mulla on sitten hyvät käsineet tuolla. Ja helvetti. No muuhan. Eihän meillä mikään rosvo. Ei tole. Onko sulla mitään hakuja? Eihän mulla oo mikään haku. No sanoppa se sun henkilötunnusta aina, niin katsotaan. Minä sanon kaverille aina. Joo, hei älä, ei tarvi koskea, joo. Minä oon mitään käsiä. Et ookaan, sanoppa se henkilötunnus. Sitten tietysti Kytölä ystävällisenä miehenä otti mun juuri vaimolta saamat uudet nahkahanskat ja ajatteli, että pyyhkii rään pois. Herran poskelta, että siistiä, kun järjestyspoliisin kaverit tulee. Kaikki on kunnossa, ihan niinku pitääkin. Onko sulla muita omaisia kuin He's viranomaisia? not gonna hold up one this Poliisikaveria ja... Sä oot kännissä. Oon mä vähän käynnissä. Haiset ainakin. En mä oo koskaan. Kuinka pitkä putki on takana? We watched a Norway video of a drunk guy and the police interacting with a drunk guy, and the drunk guy also kind of sounded like him. He's like, Like randomly a little bit angry at times, but then making jokes most of the time. I don't know how their voice is. Did the alcohol like do something to their vocal cords or something? Valovuos. Joo, ja lääkäri sanoo, että Maksa paskana. Broken liver? Oh. Sitten älä minun pyyhi tuota räkkää, että... Justiin laitoin hyvät käsineet kaverilla aina hyvää hypyyttää, niin ei tarvi näitä sitten sotkia. No ei, se on... ei kesä tulee, mä nukun tuolla ulkona. No siellä on hyvä raitti selma. Mikä perkele supikoiraa. No eihän se supikoira sinua syö, tiedätkö miksi? No sen takia, kun mä haisen niin. No just sitä. No ei. Se on kiva, kun te joku välittää. Kyllä. Poliisi on ystävä. Police is a friend. Wow. Police is the enemy in the US. Yeah, they like sit around, try to catch you doing bad things. They'll just pull you over for no reason if it's a certain time of night. They'll be like, oh, there's a lot of drunk drivers out tonight, so I'm going to pull you over. And then if you don't give them the proper respect, they'll be like, hey, speak to me with some respect. And that usually turns into more people disrespecting them because they act like that. Yeah. Look at this. You're respectful as a cop. Like Finland, these cops are very respectful, and the people are respectful to them back. What does the training go into for being a Finnish cop? Because if you guys can let us know, maybe someone knows what has to go into being a cop. But in the U.S., the training isn't that rigorous to become a cop, I don't think. You only need 2 years of school, I believe. It's a 2-year program. And then you just have to go to police training, I think. And then obviously, like, being a state trooper is more than that. And, like, the higher up as a police you go. But for local police, you really don't need much. Yeah. And it's not like they, like,
have you every like few years you have to go back and learn some more stuff or anything? It's just like you get it and then you're just good for the whole section, I think. The whole I don't rest know of your how life. it works I don't know completely, either. to be honest. I didn't want to but- be a police. What? Why not? You didn't want to assert your authority on people? Yeah. Usually when somebody in high school says like, I'm going to become a cop, it's a certain type of person in the US. It's like a kid that wants to have power over other people. Yeah. And usually they don't have power at that Yeah, moment. it's like the kid that was bullied that wants to be a cop so he can bully other people. Huoli, Mä en että oo ikinä haukkunut ystäviä. No niin, äläkä meitäkään hauku. En mä haukkunut. Ja oli terävä Mä oon puristus. aina- Minä sytytän taas, jos sopii, niin ei tuu sytyttyä, kun auto tulee. No niin, kato, nyt sieltä tuli oikein oikeita poliiseja. Sieltä tuli. Ja nyt voit ihan reilusti ottaa kaulasta kiinni niitä, kun meet hallaamaan. Ota, kato siellä. Se mut kotiin. Vie, siellä kato naiskonstaapeli vielä mukana, että... Siinä on On. Oo, Viekää mut sinne yömaihin. Wow, look at them serving the people, helping kun hyvät out. jatko. Ja hei, Joo, me kätellään. Joo, me No käteltiin jo. aggression at any point in this interaction. ystävistä huolta. Kyllä, Joo. Handshake Niin kuin pitää aina hyvä. Aina muistamme, sanokaa konstaapeli lepolaiselle perille. Nehän sanot. Joo niin, morjen. Se on Riku mulle hanskat verran. Kiitos hanskoista. Se on muuten sitten päivävuorossa sinä lähdet ostaa uudet hanskat mulle, jumala on. Se oli hyvä jätkä. Oli. Mieti. Vanha ajan kunnon siis perusjuoppo. Ei mikään sekoboksi sekakäyttäjä. Kyllä. No, etenkö se liffa höpöttää, ne on ihan hauska. Nämä on tietysti tämmöistä perusvanhaa ajan juopat, niin nämä on lepposia vaihteluita siihen. Usein töissä kohdataan näitä sekakäyttäjiä, jotka on äärettömän arvaamattomia, joita saa todella varoakin Yeah. välillä. So it's better to be a hobo than a junkie. Juttukavereita. Yleensä aina lepposella tuulella piristää kummasti päivä. Vaikka tietysti vähän surullinen ihmiskohtalo onkin, kun on alkoholisoitu. They have a miserable life. He's very blunt about it. It's very interesting. It's very interesting to see police forces that are trained to help people, not trained to shoot first. Yeah. It's like in cop training, it's like in the US, it's like almost like shoot first, ask questions later is like their first mentality, especially if they're in one of the rougher neighborhoods, For sure. which is oof, not nice. Moving over to another video we have here. A Finnish police chasing a half-naked drunk bicyclist. Yeah, more drunkenness going on. Is there an alcohol hobo problem in Finland? Hullu. Pigeon. Oh no, he's on the dang highway. Naked. Ajat soppaa sitä kolikkoa ottaa. Proper slot machine. Kaukaa katsottiin, että autoteillä joku mutkittelee ja sitten jätti sen lähemmäs, niin senhän At least he's not in a car. Yeah, That'd that be could much kill more- someone. Much more dangerous. He's putting himself in danger, but at least he's not endangering everybody else. tämmönen isäntä ajeli keskellä ajokaistaa ihan mutkille pyörälle. Ja I didn't expect lähemmäs when sen like tämmönen you see the words here and then isäntä his ajeli face is just keskellä ajokaistaa ihan mutkille no pyörälle smile, ja just super takapuoli paistoi third. reilusti yli polven väliin. Pitäisikö se vähän kysellä kuulumisia? Päivää! Onko vielä pitkä matka? Afternoon, dude. Menehän heti seuraavasta risteyksestä tuonne pyörätien puolelle. No niin, Niin, nyt kato. suuntaan oikein, mutta oh He's going pretty quick. yeah. He was hitting those corners like Mario Kart. vauhtinen kokas. Ajohan oli niinku vaarallisen holtitonta, että tietenkin jos ollut niinku halu se pyssäyttää ja sanoa, että taluttaa tuossa kunnossa pyörää. Sieltä se tullut. Hei! Pyssäytäpä! Pyssäytäpä! What? I can't. Ei kertaakaan. They're so calm. Yeah, even though it's like such a harmless thing, if someone refused an order from a police officer in the U.S., they'd be like hunt them down. Yeah, they'd definitely chase him. They for might sure. grab out the taser. They'd be like, resisting arrest, resisting No. arrest, and then chase him down. I've seen clips of like somebody's just walking down the street and the cop like closed off the street and he's like,
Get the F back! Get out of here! I told you to turn around! Crazy. It's crazy. Ei tuo ois pysähtynyt muuta kuin piikkimatolla, jos silleen. No, meidän puolesta tavoite on saavutettu, eli saatiin tämä liikkuva pajatso tuonne pyörättiin. It just goes bolting by. Oh gosh, crazy. So it's like, oh, whatever. Yeah, well, and I mean, like, again, it was a situation where they were just trying to help the person rather than like harming anyone else. Hopefully he doesn't end up back on the streets and swerve into a car or go into oncoming traffic and get... That's a little bit scary. The slot machine would be gone, man. But, you know, they pushed him on the bike trail. Really interesting. It's always very cool to see how the police act in other countries because it's just, like we said, so different in the U.S., and that's just kind of how it's always been in the U.S. So people in America assume that that's how police are everywhere. ACAB. ACAB. All cops are bastards. Yeah, that was a whole like thing in the U.S. Do you guys call your cops pigs? Let us know. Yeah. See you in the next one. Bye.